urheilua takaisin ja naisten 3 metrin ponnahduslaudan loppukilpailu 12 kilpailijan voimin on käynnissä jo. Itse asiassa me menimme vähän lankaan tuossa, järjestäjät ilmoittivat, että se tulee vähän myöhästymään tämä lähtö, mutta sitten he kirivät ja ottivat tuo harjoitussessio vähän lyhyempänä ja näin ollaan jo kisassa komeasti mukana. Ja siellä on Samantha Mills hyppäämässä jo Australiasta ja hän oli välierän 4. Ja Mills hän hyppäsi 2,5 volttia kerien ja Samanthalla ei ollut oikein mitään tehtävissä enää, koska homma ei ollut paketissa vielä, kun vesi tuli vastaan ja niinpä sieltä tulee vain 33,75 pistettä. Ja sitten Van Esterkin Australiasta, hänkin on siis australialainen nimestä huolimatta ja hyppää saman hypyn kuin Mills, mutta tekee sen taittain ja silloin siihen tuleekin 3 tasan kerrointa, kun Millsillä oli 2,7. Voi voi, kyllä se on kaukana valmiista myös veteen tullessa Quinnin hyppy. Täällä on 2,60 pisteen hyppyä ainakin käyty jo. Eli Diana Tsepalieva Venäjältä ja sitten myös Arantxa Chávez Meksikosta hyppäsivät 60 pisteen hypyt. Ja sen parempaa ei taida tässä kilpailussa olla. Pari hyppääjää meni tuossa ihmetellessä ohi, mutta 43,5 pistettä, tosi vähän. Sitten jälleen, kuinkas muuten, 2 kiinalaista jäljellä, eli käännetyssä paremmuusjärjestyksessä välieriin, kun hypätään. Tässä on Jia Dongying. Dongying Jia tietysti, niin päinhän se menee, ja sisäänpäin 2,5 volttia taittain, eli sama hyppy kuin äsken nähtiin australialaiselta, ja yli! Ei ole niin hyvä Jian hyppy kuin olisi voinut toivoa ja uskoa. Jiahan sai 297,4 pistettä välierässä kasaan. Ainoa 300 pisteen ylittäjä on seuraava hyppääjä Cheng, joka hyppäsikin sitten 315 pistettä. Ja Cheng kilpailun ensimmäisen kierroksen viimeisenä hyppääjänä on tietysti myös se, joka suurin ennakkosuosikki on. 58,5 pistettä. Ja sitten tämä suurin voittajasuosikki tähän universiaadien 3 metrin ponnahduslautakilpailuun. Shuang Chu Cheng, sama hyppy kuin äsken Jialla. Yli menee sekin, ei niin pahasti kuin Jialla, mutta menee kuitenkin. Ei missään tapauksessa nappihyppy. Voima ei ollut ihan kohdallaan tuossa ponnistuksessa. Se oli matalampi hyppy kuin mitä oli jo lupa odottaa, mutta ykköseksi menee komeasti 67,5 pistettä noilla 7,5-kailla. Ja siellä ollaan Paula Espinosalla yllättävän heikohko hyppy 7. vasta Espinosa, jolla on tosiaan olympialaisistakin hopeaa Lontoosta, mutta hänhän on Paula Espinosa sanonut, että hän opiskeluihin on kiinnittänyt niin paljon huomiota, että tuo väkisinkin harjoitusmäärät ovat tällä hetkellä vähän pienemmät. Toinen kierros alkaa. Maria Smirnova eteenpäin 2,5 volttia taittain. Venäläinen oli viimeinen, joka pääsi välieristä tähän kilpailuun mukaan. 46 pisteen alku ei ollut ollenkaan niin huono. Ja nyt sitten mennään aika vinoon, mutta hän melkein hyppää ohi tuosta laudasta, mutta pelastaa sen, mitä pelastettavissa on. Ja 7. jää voimaan kaikilta tuomareilta 50,4 pistettä. Lai Puijie Jasmin. Jasmine on tuo sukunimi, niin se vaan menee. Sisäänpäin 2,5 volttia kerien yli. Yli menee se hyppy. ...2,7 kerrointa, eli sen pitäisi olla näitä helpoimpia hyppyjä, mutta ei siinä nyt ihan sellaista onnistumista tule kuin olisi varmasti toivonut Malesian kilpailija.
Sitten Kim Nami Kim niin päin eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Kolmen kerroin. Ai, kun jää kierre kovin myöhäiseksi ja veteen tulo on sitten ihan sitä, mitä sen ei pitänyt olla. Voltti on liian hidas, aivan liian hidas. Siinä nyt on kaikki mahdolliset virheet, siinä on ojennuksia puuttuu ja 18 pistettä. Ei minkäänlaisia mahdollisuuksia siitä enää korjata noin pahasti epäonnistunutta. Diana Tsapelieva on venäläisten toinen edustaja eteenpäin 2,5 volttia taittain. Siinä on 2,4 vain kerrointa eli helpohko hyppy. Mutta se onnistuu sitten hyvin. Se on tosiaan se kolikon kääntöpuoli. Kun teet helpon hypyn, onnistut aika hyvin. Saat hyviä pisteitä, mutta kerroin sitten jää pienemmäksi. Mutta onko sitten viisasta tehdä tuollainen äsken nähty Kimin kaltainen hyppy, jossa saa 18 pistettä vaikeasta hypystä? 55 pistettä noitten seiskapuolikkaiden kasien jälkeen. Erittäin hyvä hyppy 2,4 kertoimisesta hypystä. Laura Ryan Yhdysvalloista hyppää ulospäin 2,5 volttia taittain. Ai ai, siinä on lähtö jo niin virheellinen kuin olla ja voi. Laura oli kahdeksas välierässä, mutta hän hyppää pituutta niin rajusti tuossa ei, ja varpaat ovat yli 5 senttiä ulos tuosta laudasta ja sen takia tuo ponnistus on mitä se on. 15 pistettä Laura Ryanille. Ollaan vasta toisella kierroksen puolivälissä suurin piirtein ja hirvittävä määrä näitä melko täydellisesti epäonnistuneita hyppyjä. Arantxa Chávez hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain. Siinä on tasan 3 kerrointa. Nyt tuollainen lievästi ylimenevä hyppy alkaa näyttää jo ihan hyvältä tässä täysin epäonnistuneiden hyppyjen jälkeen, mutta eihän Chávezkaan tästä huippupisteitä voi odottaa. 5-6 pistettä. No tulee sieltä 6-6 puolta 1,7, joka on kyllä nyt ehdottomasti liikaa. 57 pistettä on hyvä tuosta hypystä. Armeliaampia tuomarit ehkä noiden karmeiden epäonnistumisten jälkeen. Eteenpäin 3,5 volttia taittain on Samantha Pickensin hyppy 3,1 kerrointa. Aika kaukaa ponnistaa laudan takaa ja se ei sitten ehdi valmistua tuo, se menee jopa yli. 10-15 senttiä edempää olisi optimiponnistuskohta ollut. Vain 41,85 pistettä. Paula Espinosa. Hänelle pikkuisen vaatimaton 51,8 tuo avaushyppy nyt taaksepäin 2,5 volttia taittain tasan 3 kerrointa. Kyllä, nyt nähdään parempaa Paulaa. Olympiahopeamitalisti Lontoosta on iskussa, vaikka tosiaan opiskelut, tiedotusalan opiskelut ovat vieneet enemmän aikaa. Harjoittelu tähän sanoo, että tämä on viimeinen olympiadi, johon hän on osallistumassa. 8 ja 72 pistettä. Mutta varmasti sitten pikkuisen tuo Samantha Mills eteenpäin 3,5 volttia. Kerien on hänen hyppynsä 2,8 kerrointa, niin varmasti Espinosankin tahti olympiakisoja, Brasilian olympiakisoja kohti mentäessä tulee
harjoittelussa edelleen lisääntymään. Hyvä ponnistus Millsiltä. Mutta tuossa ojennusvaiheessa kestää yllättävän kauan. Kädet jäävät vähän roikkumaan siinä liian pitkäksi aikaa, että ojennus tulisi kuntoon. 60,2 pistettä kuitenkin. Sama hyppy, mutta taittaen tulee Van Esterkiniltä. Ja silloin tuleekin jo 3,1 kertoimeksi. Kiire tuli. Ei vieläkään oikein kurssi kohene, 43,5 pistettä vain avaushypystä. Nyt tulee vähän enemmän, mutta ei vieläkään niin paljon kuin välierään kolmanneksi parhaalla olisi lupa odottaa. Kaksi kilpailijaa jäljellä, kaksi viehättävää naista, kiinalaisnaista. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen kolmen kertoimella hyppää Dong Yingjia. 58,5 pistettä vain edellisestä hypystä, se oli pikkuisen alakanttiin. Miksei tämä ole ehkä hiukan parempi, mutta ei vieläkään sitä, mitä kiinalaiselta on lupa ihan kokonaan odottaa. Kädet vähän vajaasti ottavat osaa tuohon alkuponnistukseen. Kakkoseksi tässä vaiheessa. Ja sitten Cheng, joka on suurin voittaja, suosikki, meni ykköseksi jo avaushyppyssä perusteella. Kierrehyppy tulee eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä, tasan kolme kerrointa. Pikkusen kaukaa hyppää, mutta se ei paljon haittaa Chengin hyppyä. Kyllä tästä taas sellaiset pisteet tulee, että ykkössija ehdottomasti säilyy. Ja varmaan tuo ero seuraavaa vain kasvaa. Paula Espinosan 72 pistettä on paperia. Nyt tulee 75 pistettä. Siinä kaksi parasta hyppyä toiselta kierrokselta. Ja miten korkealle Espinosa nousee? Nousee kakkoseksi jo. Oli viides vasta avauskierroksen jälkeen. Zheng toki johti silloinkin. Ja niinhän siinä Maria Smirnova ehti jo hypätä tuon kolmannen hyppynsä sisäänpäin. Hyppy. Se on helpoin hyppy, mitä täällä nähdään, 1,9. Mutta kasit sieltä, niin 44,65 sentään pisteitä. Hänellä täytyy olla joku ongelma tuon 2,5 voltin kanssa, koska hän ottaa tuossa sisäänpäin hyppynä näin helpon. Eli tosiaan sisäänpäin hyppy, se on ainoastaan Laipuje Jasmin. Taaksepäin 2,5 volttia kerien, siinä on 2,8 kerrointa. Malesian hyppääjä. Pikkuisen hitaan näköiset voltit, mutta kyllähän se melkein valmiiksi tulee veteen tullessa. Mutta jalat eivät ole kyllä ojennuksessa oikein missään vaiheessa. Meillä on tietysti onni nähdä näitä hienoja hidastuksia, jolloin nuo virheetkin korostuvat. 54,6, se on hänen paras hyppynsä. Naisethan hyppäävät, niin kuin hyvin varmaan jo muistatte, vain 5 hyppyä. Miehet hyppäävät 6 hyppyä, joten yli puolen välin ollaan sitten jo tässä kilpailussa, kun tämä kierros on ohi. Nami Kim. Sama hyppy kuin äsken nähtiin malesialaiselta Jasminelta. Ei ole niin nopea tuo voltti kuin pitäisi olla. Edelleen tulee valtava kiire veteen tulossa. Pistettä. Eli Jasmine hyppäsi paremmin kuin Korean Kim. Diana Zaplieva eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä, tasan kolme kerrointa.
vähän kaukaa hyppäsi laudan takaa. Pudottaa kätensä vähän turhan aikaisin. Ei saa sellaista voimaa niiden avulla. Aika lailla yli oli menossa tuo hyppy, mutta tuolla veden alla pystyy sitten tekemään sellaiset liikkeet, että se ylimeno on noinkin pientä. Ei mitkään huippupisteen, mutta joka tapauksessa. Laura Ryan viime kierrokselta vain 15 pistettä, eli täydellinen epäonnistuminen. Nyt sitten hypätään sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. Siinä on 3 tasan kerrointa. Vähän yli. Ei totta kai ollenkaan samanlaista epäonnistumista kuin edelliskierrokselta, mutta ei vieläkään sitä Laura Ryania, mikä hän parhaimmillaan pystyy esittämään. Kiire tulee, niin kuin näette, ei ole hyppy ollenkaan valmis veteen tultaessa. ...43,5 pistettä. Hänen parhaansa on avauskierroksen 52,5 pistettä, joten aika matalilla pisteillä mennään. Arantxa Chávez Meksikosta hyppää puolestaan ulospäin 2,5 volttia taittain, siinäkin 3 kerrointa. Korkeus oli hyvä, erittäin loistava ponnistus, mutta veteen tulossa sitten pikkuisen ylimenneen tuntua. Eikä tietysti polvien ojennus tuossa voltissa ihan sitä, mitä pitäisi, mutta 63 pistettä, tuo 60 pisteen marginaali on sellainen maaginen, että sen yli kun mennään, niin ei voi moittia. Samantha Pickens on Yhdysvaltain toinen edustaja. Hän hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain. Ja yli menee. Korkeuttahan tuossa hypyssä oli komeasti, eli ponnistus onnistuu erinomaisella tavalla, mutta missään tapauksessa tuo veteen tulo ei ole sitä, mitä sen pitäisi olla. Korkea hyppy. Aivan liian myöhään kuitenkin kerää aukeaa, vaikka noin korkealla käy, niin silti tulee kiire Pickensille 42 pistettä. Sitten Paula Espinosa. Viime kierroksella loistava 72 pisteen hyppy. Espinosa hyppää ulospäin 2,5 volttia taittain. Ja nyt on sitten yli. Voi, voi, voi. Toinen epäonnistunut hyppy Paula Espinosalle, jolla niitä on yleensä kovin, kovin vähän. Avaushyppyään ei ollut hyvä sekään. Tuli siitä yli 50 pistettä. Nyt on sitten vaikeuksia saada 50 pistettä tästä. Sen verran pahasti tuo menee yli. Ei tule 40 pistettä, 39 pistettä ja putoaa kolmanneksi jo tässä vaiheessa, kun 4 kilpailijaa vielä jäljellä. Samantha Mills hyppää samaa hyppyä, jonka Espinosa äsken esitti. Ja tekee sen paremmin. Samantha Millsan epäonnistui avaushypyssään, sai siitä vain 33 pistettä. Viimeksi tuli 60 pistettä ja nytkin on mahdollisuuksia hyvin lähelle ainakin sitä 60 pistettä. No 57. 3 kilpailijaa jäljellä. Kin Australiasta taaksepäin 2,5 volttia taittain. Siinäkin 3, niin kuin tässä on ollut pitkän aikaa tasan 3 kertoimisia hyppyjä. Melkein. Se oli sellainen melkein hyppy. Pikkaisen yli menee tuo hyppy ja roiskeita aiheuttaa veteen tulo sen takia, mutta muutenhan tuo on nätti hyppy. Hän tarvitsee myöskin pisteitä, koska tuo avaushyppy 43,5 pistettä oli pahasti alle hänen normitasonsa. 64,5 pistettä parantaa koko ajan.
pisteen enemmän kuin edelliskierroksella. Sitten hypätään 2,5 volttia ulospäin, taittain tasan 3 kerrointa, ja tämä on Jia Kiinasta. No niin, nyt kuuluu taas se revityn paperin ääni tuosta veteen tulosta, eli erinomainen veteen tulo. Paras hyppy häneltä, vaikka 2 edellistäkään eivät ole olleet huonoja, ei missään tapauksessa. Mielenkiintoista nähdä pisteet, ne ovat 58,5. Ja sitten johtava Cheng, jolla on reilu johto, ja Paula Espinosa, joka oli kakkosena, epäonnistui pahasti tässä kierroksella eteenpäin 3,5 volttia. Taittain on 3,1 kertoiminen hyppy. Ja se on parempi, paljon parempi kuin mitä Paula Espinosalla, joka oli hänen pahin kilpailijansa tässä ennen, ja näin ollen johto ei kun kasvaa. 3 kierrosta on hypätty, 2 jäljellä. Ja 69,75 edelliskierrokselta, 75 pistettä, ei nyt sentään ihan siihen yllä, mutta toiseksi paras hyppy. Ja Saves nousee kakkoseksi ja Espinosa putoaa peräti 6. tuon epäonnistumisensa jälkeen. Siinä kiertää jo Maria Smirnova veteen taaksepäin 2,5 volttia. Taittain on tuo hyppy, pikkuisen ojennukset aika lailla sinne päin, 48 pistettä. Kerran on 50 pisteen rajan ylittänyt tänään 4 hypyllään Smirnova, joka pääsi siis viimeisenä mukaan tähän kilpailuun välieristä. Jasmin hyppää sitten sisään, anteeksi, hyppää nimenomaan ulospäin 2,5 volttia kerien. Ei. Melkein missaa tuon ponnistuksen täysin, mutta siihen nähden pelastaa kyllä aika paljon. Mutta katsokaa nyt, melkein hyppää ohi tuosta laudasta ja matkustaa tuonne sivulle tuomareita kohti monta metriä. 19,6 pistettä, ja tärkeintä tietysti, ettei satuta itseään, nimittäin siinä oli kaikki vaaran elementit olemassa. Samaa hyppyä Nami Kim niin päin tietysti esittää, ja 2,8 vaikeutta, se ei pitäisi olla vaikea hyppy, mutta Jasminen esittämänä se kyllä oli aika vaarallisen näköinen. Ja siinäkin matkustaa eteenpäin Kim, eikä saa sitten tuota veteen tuloa ollenkaan valmiiksi, melkein selälleen. ...32 pistettä vain hänellekin, eli olipas helpossa, näennäisen helpossa hypyssä pahoja vaikeuksia kahdella hyppääjällä peräkkäin. Diana Tsapilieva hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain, siinä on 3 tasan kerrointa. Ei vieläkään nähdä huippuhyppyä tälle kierrokselle. Tsapilieva toki onnistuu paremmin kuin Kim ja Jasmin tuossa edellä, mutta se on laiha lohtu, kun heistä parempikin sai vain nippanappa 30 pistettä. Se on yllättävänkin paljon Tsapilievalle tästä hypystä. Laura Ryan, yksi todella paha epäonnistuminen mahtunut jo aikaisempiin 3, nyt hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittain 3,1 kerrointa. No niin, sitten vihdoinkin Laura Ryan saa hyppynsä sellaisessa muotissa valmiiksi kuin sen pitäisi olla. Tämä on Laura Ryanin ylivoimaisesti paras hyppy näistä 4.
54-25. Arantxa Chávez hyppää samaan hypyn kuin nähtiin äsken Ryanilta. Yli menee. Tähän asti Chávez hypännyt hyvät hypyt ja oli itse asiassa Paula Espinosan edellä tuossa kolmeen hyppykierroksen jälkeen, mutta nyt sitten taas uhka päällä, että sijoitus laskee. Erittäin korkea hyppy, voimakas hyppääjä, mutta veteen tulo oli heikohko, 57-35, ei vieläkään mitään katastrofihyppyä mahdu tuohon Chávezin sarjaan. Kaksi vähän alle ja kaksi vähän yli 60 pisteen hyppyä. Yhdysvaltain Samantha Pickens hyppää ulospäin 2,5 volttia taittain, siinäkin kolme kerrointa. Nyt oli ponnistus kohta laudasta oikea, mutta yli menee niin, että kolisee. Vaikea on ollut kilpailu Pickensille, joka oli kuitenkin kuudes tuossa välierässä. Kolme pistettä, sekin on paljon tuosta hypystä. Välierien viides Paula Espinosa, jolta odotettiin, että hän parantaa otteitaan tuntuvasti tähän loppukilpailuun, mutta on kolme hypyn jälkeen vasta kuudes ja nyt hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittain tasan kolme kerrointa. Ja yli vähän menee, onhan tuo nyt sentään paljon parempi, mutta nyt ei ole Espinosa lähelläkään omaa normaalia huipputasoa. Tuo kuva kertoi kaikki, että siinä joutui tekemään kovasti töitä, että sai tuon rotaation pyörimisen pysähtymään. 57 pistettä on edelleen pettymys. Samantha Mills taaksepäin 2,5 volttia taittaen hänen valintansa neljännen kierroksen hypyksi kolme tasan kerrointa. Ensimmäisen kierroksen paha epäonnistuminen on pudottanut hänetkin näistä mitalitaisteluista aika kauaksi. Pistettä. Neljäntenä lähti Mills tähän välierien perusteella ja kolmantena lähtee Kin. Hän hyppää ulospäin 2,5 volttia taittain. Myös kolme tasan siinä kerrointa. Varpaat olivat varmaan ponnistushetkellä pikkuisen ulkona laudasta ja se tekee aina vähän ongelmalliseksi tuon ponnistuksen. Kyllä lipsahtaa vielä eteenpäin jalat ja se tekee tuosta ponnistuksesta sen verran vajaan, että tuo Kinin hyppy on hankalan näköinen. Veteen tulo on tuollainen vajaalla ojennuksella. 52,5 pistettä vai. Sitten kiinalaiset jäljellä. Ja eteenpäin 3,5 volttia. Taittain kakkosena on Jia kolmen kierroksen jälkeen ja kaksoisvoittohan tuossa välierissä tuli Kiinan kaksikolle ja hyvältä näyttää edelleen. Selkeästi tämän kierroksen paras hyppy nähtiin tässä. Mitä sitten tuomarit ovat mieltä, se on eri asia, mutta kaiken järjen mukaan tästä ollaan ottamassa 69-75.
Sitten Cheng, joka otti toisen kierroksen hypystään 75 pistettä, mikä on koko kisan paras. Ulospäin 2,5 volttia. Hyökkäävä on tuo tyyli, millä Cheng tulee tuohon ponnistukseen ja se tuottaa tulosta. Ei pienintäkään epäilystä, etteikö ykkössija säily tämänkin hypyn jälkeen. Ei varmastikaan läheskään sitä 70 pistettä saa, mutta hyvän matkan yli 60 pistettä tästä pitää tulla. Ja sehän riittää edellisten hyppyjen. 61,5. Ei niinkään paljon, mutta selkeä ykkössija säilyy, kun yksi hyppykierros enää jäljellä. Cheng ja Jia ja Espinosa vasta kuudentena, kaukana pronssista. Ja Smirnova lähtee välttämään viimeistä sijaa. Kierrehyppyjä monella taaksepäin, 1,5 volttia. 2,5 kierteellä on Smirnova viimeinen hyppy ja se on hänen ylivoimaisesti paras hyppynsä. Aivan ylivoimaisesti kisan paras hyppy Smirnovalta. Ja hänhän oli viimeinen kilpailija, joka siis pääsi tähän loppukilpailuun mukaan. Ja jos tästä nyt tulee niin kuin tulee 56 pistettä, eli hänen parhaat pisteensä, niin todennäköisesti hän välttää komeasti tuon 12 sijaan. Jasmin hyppää saman, eipä syppääkään, hyppää taaksepäin kylläkin ja 1,5 volttia, mutta tekee vain 1,5 kierrettä ja silloinhan vaikeusaste tippuu 2,4. Kyllä siinä jäi aikaa rakentaa hyppykuntoon ja niin myös Jasmin tekee. Mutta tuossa oli tosiaan varaa sitten varmasti Jasminella tulevaisuudessa ottaa se toinenkin kierre mukaan, jolloin vaikeusastetta tulee 0,4 lisää. Eli jää rajusti tuosta Smirnovan äskeisestä hypystä, joten Smirnova tosiaan välttää tuon 12 sijaan komeasti. Tässä on 12 neljän kierroksen jälkeen Nami Kim. Eikä tule sieltä nousemaan tämän hypyn jälkeen sisäänpäin. 2,5 volttia kerien oli tämä hyppy. 2,7 kerrointa eli helpohko hyppy ja silti aikamoisen isoja virheitä, joten yhteispistemäärä ei varmaan 40 pisteen kohoa. Ei edes 30, 28, 35. Viimeiseksi jää korealainen Kim, joka oli 10 siis välierissä, nyt 12 selkeästi. Diana Zaplieva puolestaan hyppää ulospäin 2,5 volttia taittain aivan niukasti yli. Se oli lähellä olla oikein hyvä hyppy venäläiseltä. Taitaa olla tuon Zaplievan klassinen virhe pudottaa nuo kädet alas liian aikaisin. Näin ei ole ihan loppuun asti mukana tuossa ponnistusvaiheessa käsi. 66 pistettä. Hyvä hyppy. Se on hänen paras hyppynsä koko kisassa. Laura Ryanilla on ollut pahoja ongelmia tässä kisan aikana. Ja nyt alkaa tuo sarja, jossa hypätään. Monta hyppääjää peräkkäin hyppää tämän eteenpäin. 2,5 volttia koko kierteellä. Siinä on 3 kerrointa. Itse asiassa ihan viimeiseen kilpailijaan asti voi sanoa, että tämä on se hyppy, mitä nyt hypätään. Sitten voisi sanoa, että siinä taitaa tulla Laura Ryanin paras hyppy koko kilpailuun. No, 54 pistettä hän sai edellisestä, joka oli siihen asti paras, mutta lähelle mennään ainakin tässä. Kyllä, paras se on, 58,5. Ja samaa hyppyä nähdään nyt sitten siihen asti, kunnes johtava Cheng tulee, joka hyppää pikkuisen eri hypyn, mutta tässä on hyvä aika vertailla näitä. Ja edelleen tulee hyvää jälkeä.
Kolme tasan on tässä kerrointa, eli ne, se ei ole edes niitä kilpailu heikoimpia, helpoimpia hyppyjä. Ja Chavez tekee siitä ihan yhtä hyvän, vähintään yhtä hyvän kuin Ryan paremmankin, koska tässä on ilmavuutta enemmän ojennukset kohdillaan. Kyllä tästä yli 60 pistettä pitää tulla. 67,5. Ensimmäinen kilpailija on päässyt yli 300 pisteen. Ja se on Chavezille hyvä 25 pistettä enemmän kuin välierässä, eli keskimäärin 5 pistettä per hyppy paransi välierää, ja se on kova juttu. No niin, nythän alkaa tulla sitten sellaisia hyppyjä kuin pitääkin. Samantha Pickensillä on ollut todella suuria vaikeuksia tässä kisassa, mutta nyt tulee hyvä lopetus häneltäkin. ...55,5 pistettä. Se on hänen paras hyppynsä koko kisassa, eli pahasti alakanttiin alkukilpailun kuutosen hyppy on mennyt, ja niin on Espinosankin, joka on kuudentena ennen viimeistä hyppyään. Ja hän missaa tuon ponnistuksen, siellä on ojennukset pielessä nilkoissa, ja tänään ei Espinosa Universiadien palkintokorokkeelle nouse. Hänellä oli 3 kultamitalia vuoden 2007 universiadeista, vuoden 2011 universiadeista 3 kultaa, ja nyt ei tule sitten mitalia, ei minkään väristä neljänneksi tässä vaiheessa, mutta siellä on vielä 4 kilpailijaa jäljellä. Chavez oli tänään parempi meksikolaisista. Samantha Mills. Hän tekee sen paremmin tuon saman hypyn, mitä tässä on nyt pitkään nähty, ja vielä muutama nähdään. Samantha Millsin ensimmäinen hyppy jäi 33 pisteeseen. Ilman sitä hän olisi tosi kova taistelija mitaleistakin tässä kilpailussa, mutta se oli niin suuri epäonnistuminen, että ei mahdollisuuksia mitaleille tietenkään. Sen epäonnistumisen jälkeen tässä vaiheessa vasta viidenneksi. 3 kilpailijaa jäljellä. Quinn on tässä, joka on 5. 4 hyppykierroksen jälkeen hän edustaa Australiaa. Kaukaa hyppää, ponnistaa laudan takaa niin, että se ei anna sitä joustoa niin paljon kuin sen pitäisi antaa. Siihen nähden hyppy on hyvä. Ei ihan 60 pistettä, kuitenkaan 58,5. Ja sitten 2 kilpailijaa jäljellä, ja he taistelevat ykkös-kakkossijasta. Ja tässä on se kakkossijan haltija Jia. Hänkin hyppää vielä tuon saman eteenpäin, 2,5 volttia koko kierteellä. 56 pistettä tarvitaan, että menisi Chavezin edelle. Chavez on tällä hetkellä ykkösenä siellä, ennen kuin nämä kiinalaiset tulevat. Vähän jalat ovat eri paria tuossa. 63 pistettä kuitenkin, ja menee Chavezin edelle ja ottaa vähintään hopeamitalin tästä. Ja hyvin todennäköisesti on hopeamitalilla. Hänkin menee nyt komeasti yli 300 pisteen, jäi pikkuisen alle välierässä. Tämä nainenhan hyppäsi jo 315 pistettä välierissä, ja niin kuin näette, hänellä on jo 373 pistettä, eli hän ei tarvitse 50 pistettä enempää voittaakseen tämän kilpailun. Vaikkei se ole täydellinen hyppy, niin kyllähän tästä sen verran pisteitä saa, että kultaa tästä tulee. Ei hyvä, ei missään tapauksessa hyvä, mutta riittää Universiadien voittoon, kun 4 ensimmäistä hyppyä olivat niin paljon suvereineja. Kyllä, 329 pistettä on huima pistemäärä. Ja näin on Universiadien 3 metrin ponnahduslautakilpailu valmis naisten osalta. Kiinaan kaksoisvoitto, Meksiko on 3. sija, mutta yllättävä oli se, että Chavez on se meksikolainen, ei Espinosa.
joka sen ottaa. Ja Maria Smirnova on kova nousija. Hän oli 12 välierässä ja nyt sijoittuu 8. Siinä oli selkeästi huonoin hyppy Zhengiltä tuo viimeinen hyppy, mutta ei tosiaankaan pienintäkään epäilystä, kuka tämän kilpailun voittaa. Hän sai sellaisen 14 pistettä enemmän kuin välierässä, vaikka sekin meni hienosti jo. 329 pistettä. Tämä on tämän päivän tarjontamme Eurasta. Huomenna jatketaan uimahypyillä ja universiadea koko päivän ajan Eurosport 2-kanavalla tarjolla. Ja tässä vielä sitten näitä huippuhetkiä tästä kilpailusta. Chavez siinä, joka hyppäsi universiadi pronssia. Ja sitten tulee nämä Kiinan kaksikko Yin, joka ottaa universiadi hopeaa. Ja ylivoimainen kilpailuvoittaja voitti alkukilpailun välierän ja loppukilpailun Cheng kultaa universiadeista. Kiitokset seurasta.